Mä oon aika monessa mielessä niin tämän vamman suhteen väliinputoja, koska se ei ole kauhean näkyvä mulla. Mä en esimerkiksi ole pyörätuolista tai mitään semmoista. Mua kiehtoo se, että miten pitkälle mä pystyn viemään mun omaa tekemistä. On tosi mielenkiintoista olla oman elämänsä pieni ihmiskoe. Korkein vuori, minkä on huiputtanut, on Elbrus ja nyt on tarkoituksena päästä korkeammalle. Tähtäimessä on Marmolejo, joka on teknisesti kohtalaisen helppo 6-tonninen. Mun fyysiset rajoitteet tekevät matkasta kuitenkin varmasti haastavan. Minkälainen yksi se pakettina aika vasen. Oikein. Noin. Oikein mä saan pujotettua tuolta. Ensipuras oli kyllä niin paha kuin mitä mä odotin. Tässä meillä on aika monta purasua vielä jäljellä. Oho, no. Tää on pitkä. Mutta jos se tässä kohtaa tuntuu se helvetiltä, niin... Mä oon ollut niin pieni silloin, kun mä oon vammautunut, että se on mulle arkipäivää, että mä en ehkä edes niin hyvin tiedosta sitä. Mutta se on ollut varmaan niin iso trauma silloin itselle, että sitten on jäänyt ihan selkeä muistikuva. Siis mä oon ollut äidin kanssa ruokakaupassa. Kaupan kärryissä on ne lasten istuimet. Me tultiin kaupasta pois, niin mä en saanut vasenta kättä irti siitä tangosta. Se oli jäänyt niinku tavallaan kramppiin siihen sormet. Ja niin äidin piti siis avata väkisin mun sormet. Ja sitten ilmeisesti vähän myöhemmin alkoi myös jalka oireilemaan. No, pysytäänpä. Myöhemmin löydetty noissa magneettikuvissa niin 2 aivoverenvuodon jälkeen oikeasta aivopuoliskosta. Mitkä todennäköisesti on aiheuttanut ton vammautumisen, mutta se, että mistä ne aivoverenvuodot johtuu, niin käsittääkseni sitä ei tiedetä. Etukäteen, jos ajattelee sitä nousureittiä, niin toi harjanteelle nousu on niin kuin mahdollisesti semmoinen niin kuin kruksipaikka, mikä tulee viemään multa varmasti aika paljon energiaa. Sen jälkeen se reitti muuttuu enemmän vähemmän simppeliksi, että toki ollaan korkealla, mutta sitten se on enemmän sitä, että jaksaa mennä eteenpäin, että se ei ole niin teknistä etenemistä. Siinä on luottu niin jotain huipulle jotain -40. Okei. Se on aika raju. Se on aika raju, katsotaan mitä se sitten on. Mun virallinen diagnoosi on spastinen CP-vamma, mikä se tarkoittaa sitä, että vasemmassa puolessa on niin hallitsematonta lihasjännityksen, lihastonuksen vaihtelua ja sitten sinne ei mene hermotus kunnolla läpi, eli esimerkiksi hienomotoriikkaa ei ole. No mä otan tuosta repun pois. Joo. Saaks? Saa. Eka etappi. Kyllä täytyy kotiin laittaa iso kiitos siitä, että vanhemmat on aina antanut touhuta ja kokeilla asioita ja harrastaa. Ja sillä ei kannustanut tekemään, koska olisi voinut olla ihan päinvastainenkin tilanne, että olisi tavallaan pidetty pumpulissa, että ethän sä voi, kun sulla on toi. Jossain vaiheessa musta piti tulla lentokenttätyöntekijä, koska mä pääsin pikkupoikana käymään ekan kerran lentokentällä, kun lähdettiin lentämään. Ja ne on niin makeita ne laitteet, mitä ne ajaa siellä kentällä, kun on niin erikoisen näköisiä. Niin mä päätin, että mä ajan kanssa isona tommosia laitteita. Ne vaatii niin paljon molempia käsiä ja hieno koordinaatiota ja ei pelkkä yksi käsi varmaan siihen olisi riittänyt. Tai olisi pitänyt ainakin olla tosi nopea käsi, että olisi, ja hyvä niin, ettei se koskaan kantanut sitten
siihen ikään kuin pitää alkaa valita asioita. Että aika urheilun ympärillähän mun koko elämä on pyörinyt ihan pienestä lähtien. Että On hyvä niin kuin on. On se parempi kuin ei. Kokeillaanko tolleen? Kokeillaan tällä. se on ehkä saattaa kuulostaa hassulta, mutta niin nimenomaan tämän vamman takia mä en pystyisi tehdä semmoista työtä, missä ollaan vaikka niin 24 toimistossa. Koska mä täytyy saada painoa tuonne vasemman jalan päälle säännöllisesti. Muuten se spastisiteetti, mikä siellä on niin se hallitsematon lihasjännitys, niin se äityy niin pahaksi, että menee 2 kuukautta, niin mä en kävele kunnolla. Se on kokeilu. Se tulee vähän haastava. En tiedä, pitäisikö meikä laittaa ne hankirauvat kiinni. viritetään vähän. Ystävät, vielä vähän. Yes. No niin. Nyt tuntuu toisenlaiselta. Aika paljon huolettomampaa. Ei tarvii pelkää, että lipsuu. Jos haluat kuvaa mun käännöksen, niin se on kuitenkin vähän hankalempi kuin joillain muilla. Antaa palaa. Onko yllättänyt ulkopuolisia sillä, mitä kaikkea voin tehdä? Varmaan on. Itse en hahmota sitä, että miten paljon vaikeampaa mulla on tehdä niitä asioita, mitä mä teen, koska mä en ole koskaan tehnyt niitä ilman tätä vammaa. Yes! Andian powder. Lähdetään ottaa hapea. Hei hei! Hei! Tarvitsi apua. Armo näitä päin. Kivi. Joo. Hittola. Annas kaikki on kunnossa. En ois niinku kyllä ajatellut tänne lähtiessä, että täällä pääsee laskemaan pyydön. Yes. Kiitos. Kiitos Pachamama. Kyllähän se niin kuin väillä tuo tiettyä semmoista kateudenkin tunnetta, että kun tietyllä tavalla se vertaisryhmä, missä mä liikun, on niin paljon kyvykkäämpää, niin paljon taitavampaa kuin mihin mä ikinä pystyn. Tai ainakin mä koen niin, että jos mä ajattelisin naivisti, että kyllähän mä teen saman kuin tuo Juho tossa noin, niin ei mulle kauhean hyvin kävisi. Käännökset on varmaan ihan okei vielä. On vielä joo. On tää vaikka lumi on sika hyvää, niin kyllä tää on mulla aika jännittävää tää kantamuksen kanssa. Jos on päättänyt tehdä jotain, niin tekee sen ainakin niin hyvin kuin pystyy. Ei mun mielestä ehkä ole relevanttia, että onnistuuko se vai ei. Mutta jos niinku tietää, että on tehnyt kaikkensa se eteen, mitä haluaa tehdä, niin silloin niinku on ainakin onnistunut. Ja kai se on jonkinnäköistä peräänantamattomuutta. Mä pidän sua tästä. Ja mä saan jalkaa nostettua. Ah! Niin jäi jyrkäs. Melkein päästi ylös tosi hyvin. Hyvin tuli. Hyvät olosuhteet. Mika. Menikö Juho pidemmälle kuin Joo, meni jo. Joo. Se on positiivista.
mulla ei oikein ole hieno koordinaatio tuolla vasemmalla puolella. Ja mä en ihan tarkkaan tiedä, että miten tuo jalka asettuu kävellessä. Semmoinen epätasainen kivikkoinen maasto, niin se tekee tasapainon ylläpitämisen tosi haastavaksi välillä. Se taisi olla kuitenkin niinku tämän keikan teknisin osuus tossa. Ei tästä enää puutu kuin loput. Mitä mä haluaisin opettaa, jos mulla olisi lapsia, niin mun lapsilleni. En mä tiedä, pystyykö sitä opettaa, mutta niin, kuinka olla onnellinen. Että olisi tyytyväinen omaan elämäänsä, omiin valintoihinsa ja siihen, mitä päättää tehdä elämässä. Et jos mulla olisi lapsia ja siinä onnistus, niin sitten olisi kyllä niinku aika superfaija mun mielestä. Tuntuu kyllä jotenkin niinku sillä lailla pelottavan vahvalta, että koko ajan vähän semmonen, että koskahan seinä tulee vastaan. Ei mitään, mutta se on hyvä merkki, tuntuu hyvältä. Ei ole vielä se päivä, jolla laitetaan urku auki niin sanotusti. Siinä olisi keitin kiveä. Kiviä kävi hakemassa, niin pari kiveä hakesta oli pakko istua vähän aikaa alas. Tuli semmonen kurkkuun semmonen inhottava tunne. Niinku ois tiedätkö röyhtäisy tulossa semmonen röyhtäisy ja oksennuksen sekoitus, mutta ei tuu. Varmaan tää mun keho reagoi korkeuteen sillä tavalla. Kaamossimulaattori. Kyllä. Ainoa ero, että jossain vaiheessa aurinko alkaa lämmittää. Joo. Me ollaan tehty nyt 1,5 viikkoa töitä tän. Päästään nauttimaan tästä. Eikö vaan? Mitä lämpimyys? Ihan kohta alkaa veri kiertää varmasti. Mut ei ihan vielä. Mun on pakko saada jotenkin nuo jalat lämpimäksi. Ajattaisi, jos ottais monostopuisen hieroista. Kyllä se niinku tuntoo tolleen kun kosketat, niin tuntuu pistelee. Varsinaisesti tuntuu ei. Ja me yksi jalka saadaan lämpimäksi. Technical issues. Kai se kuuluu tähän lajin luonteeseen. Välinen urheilu. Kaikki okei, Mika? Meni paskas. Tää hankeraida pilik. Tää nyt vähän vastustaa. En tiedä, mä aion vähän aikaa istua alas ja ihmetellä maailman kurjuutta. Ei oteta nyt vajoa mihinkään vitu ihmettely. Sä vedät vitu hyvin tänään, oikeesti. Mulla oli ihan vahva olo. Niin sä vedät helvetin hyvin. Ei me yhden hankeravan takia tätä jätetä vittu kesken. Tossa kuuluisi olla semmonen hantaakin, mihin hankerauta työnnetään kiinni. Enää ei oo. Mä luulen, että toi on ehkä jotain 100 metriä tunti vauhti. Varmaan joo, on se hidastunut. Voi olla ehkä vähän vaikea mennä tot vauhtia toppiin tänään. Kyllä. Mitä sanoisit siihen, jos Joonas livahtaisi tuosta toppiin? Saa joku ukko käymään. Joo. Mennään me yhdessä. Niin pitkälle kuin mennään. Niin. Joo. Ei Joonas sitten Joo. tykittämään tänne. Nättiä. Tämähän on aika selkeä tää kenttä tässä. Jos sä haluat toppia, niin mennään hiinään perässä niin pitkälle kuin ehdi. Okei. Joo, tässä on visual contact koko ajan. Mä otan tavoitteeksi, että mä kerkeen
lähelle 6 tonnia. Joo, Me ollaan nyt varmaan jossain 5600. just. 5630. Elbrus. Kiitti Mika. Ei, todellakin. Mika. Kiitti itelles. Pitää sun päätä sinne, totta kai. Todellakin. Anna mennä. Vedä hyvin. Toivottavasti Juho vielä pääsee tänne. Ole Jonas. Jack! Vuorovaihto. Joo, yritetään. Kun ollaan noissa korkeuksissa, on niin monen asian summa se onnistuminen, että en mä osannut olla niinku kauhean pettynytkään siitä, että ei sinne 6 tonniin asti päässyt. Kyllä se niinku kokonaisuus kuitenkin ratkaisee ja miten ainutlaatuista on yleensäkään olla tuolla korkealla. Marmolejossa meet. Ah! Yeah! Third time on the mountain, first time on the top. Mun mielestä oli ihan hullun siistiä, että molemmat kaverit pääs käymään huipulla. Mä oon ihan tosi iloinen Joonaksen ja Juhon puolesta. Se vielä enemmän vei multa itseltäni sitä pettymystä pois tavallaan siitä, että itse ei päässyt sinne ylös asti. Gracias! Hyvä siistiä. Todellakin. Mahtavaa. Varvas paleltui kyllä aika pahasti. Vasta takas teltalla niin kuin huomasin sen. Aika pahan näköinen kyllä. Oi. Sitä ainakin kynsi lähtee irti. Vähän puristelee eikä ihan vähän. Sitä voi tulla aika tuskainen retki tonne ihmisten ilmoille. Kun tosta kurussa selviää, niin sit ollaan mahtavasti voitopuolella. Lähdetään taistaa. Todella hyvän näköistä lunta. Joo. Mieli korkealle. Pyydässä. Okei, anna mennä Mika. Ai lähtee. Hyvä. Vitsi, että on hyvää lunta. Juho menee. Makeeta, hieno Mika. Kiitti hei. Ei vitsi, onpahan reissu. Kyllä. Jumaliste. Oli kyllä, toi mäki oli kyllä niinku, se oli semmonen lopetus tälle hommalle. Joo. Ihan mieletöntä. Ei paha. Kyllä mun mielestä ihminen pystyy koko ajan kehittymään. On mikä elämän osa-alue sitten tahansa, niin viemään omaa olemistaan, elämistään, tekemistään eteenpäin, jos ihminen niin haluaa. Campione!